tärkeä, kattava, kontaktien luoja, innovatiivinen, tukiapu, turva, välillä touhukas, yhteisöllinen, tiedon välittäjä, innostava, nykyään espoolainen, seuraavalle levelille viejä, äärettömän tärkeä. Vientiorganisaatio. Pitääkö vielä olla enemmän? Put your middle fingers up, take a shot, throw it up, but don't stop. Music Finland on vuodesta 2011 asti tukenut kansainvälistymiseen tähtääviä musiikin ammattilaisia ja yrityksiä. Sen edeltäjät Music Export Finland eli Museks ja suomalaisen musiikin tiedotuskeskus FIMIC olivat jo pitkään tehneet yhteistyötä sekä jakaneet samanlaisia tavoitteita. Ala totesi, että on järkevää yhdistää voimat ja ottaa synergiasta kaikki irti. Tästä ajatuksesta syntyi 10 vuotta sitten uudenlainen vientiorganisaatio. Tosiaan kiva muistaa siitä ensimmäisestä puolesta vuodesta jotain. Hirveästi ei ole mitä pystyy kertomaan. Tekemisen tahti oli aika kova ja paljon uusia asioita kaikilla edessä. Että aikamoisessa sumussa siinä ollaan menty, mutta lopputulemahan oli hyvä, niin silloin nautitaan siitä tuloksesta, vaikka matkasta ei olekaan niin tarkkaa muistikuvaa. Organisaation rakentaminen, strategian luominen, muun muassa Iso-Britanniaan ja Saksaan suuntautuneet kunnianhimoiset kärkihankkeet, asiakkaiden päivittäinen palveleminen, toiminnan jatkuva kehittäminen. Tekemistä alkuvuosina riitti. Siinä sivussa kulttuurien kohtaamisissa syntyy myös lukuisia tarinoita, joita voi jälkeenpäin muistella. Kyllä se tekeminen kentällä usein on erilaista kuin siellä suunnittelupöydällä. Hienosti suunniteltukin projekti voi saada yllättäviä käänteitä tai sitä havahtuu, että todellisuudessa asiat tapahtuu eri tavoin kuin on itse kelannut. Esimerkiksi vientiprojekti Shanghaissa, jossa voi järjestää vaikka mitä verkostoitumistilaisuuksia, mutta sitten kun illalla se Kiinan isomman jakelijan toimitusjohtaja saapuu paikalle, ei ole ollut aikaisemmin yhdessäkään tilaisuudessa ja sanoi, että hän haluaa tapaamisen nyt, niin sitten mennään aamuyöllä ensimmäiseen paikkaan, mikä tulee vastaan, jalkahierontaa ja tulkin välityksellä käydään siinä jalkahieronnan yhteydessä sitten keskustelua siitä, että miten tätä vientiyhteistyötä tehdään 02 aamulla, että näin sitä vientiä ilmeisesti oikeasti tehdään. Lopulta tehtävä on kuitenkin yksinkertainen. Auttaa asiakkaita löytämään uusia kumppaneita, esittelemään musiikkiaan ostajille ympäri maailman sekä kasvattamaan yleisöjä kansainvälisillä markkinoilla. Mun uran kannalta on elintärkeää, että mä pystyn toimimaan kansainvälisesti, että missään tapauksessa Suomessa ei omalla musiikilla voisi pärjätä. Tässä yhteydessä siis Music Finland on tosi tärkeä, että tosi monet mun ulkomaan kontaktit on tullut alun perin jotenkin Music Finlandin siivittämänä. Just ne tyypit, jotka veis mun musiikkia eteenpäin, niin ne on tosi vaikeita löytää, kun ne on vähän siellä täällä ja eri maissa. Se apu, mitä tohon kaipaani, niin on se, että joku löytää ne oikeat ihmiset mulle. Verkostoituminen on kaiken lähtökohta, koska musiikkibisnes on pitkälti henkilöbisnestä. Suhteet perustuvat usein henkilökohtaiseen luottamukseen. Vuosien varrella alan konkarit ovat oppineet, että verkostoituminen on taitolaji, jossa tyyli on vapaa. Niin se vaan menee. Et kyllä isoimmat, kyllä mä oon niin kuin spin-aikanakin, isoimmat diilit on tehty puolen yön ja aamu 4 välissä. Aamulla on sitten katsottu taskossa, mitä käyntikortteja siellä on. Kaikilla on kuitenkin se päivittäinen bisnes, jota ne tekee koko ajan niiden ihmisten kanssa, jota ne tuntee. Niin se on aina sinne niin kuin hyppääminen sekaan, ei ole kauhean helppoa. Et silloin kun sä oot käynyt pehmittämässä sitä just vaikka kuinka kauan sitten, vetänyt vähän ripaskaa siellä, niin se muistaa sut siitä sitten niin kuin forever. Että se oli se helkkari hullu suomalainen. Music Finland on vauhdittanut musiikkivientiä myös järjestämällä säännöllisesti biisileirejä, joille kutsutaan suomalaisten laulunkirjoittajien lisäksi kansainvälisiä tekijöitä. Taustalla on sama ajatus kuin muussakin verkostoitumisessa. Törmäytetään yhteen ihmisiä ja katsotaan, mitä siitä seuraa. Biisileirien isoin oikeastaan anti monesti ei ole se, että syntyykö sille välttämättä nyt joku se seuraava hittibiisi tai joku iso juttu. Että se voi olla oikeasti vaan se, että sä yhtenä päivänä siellä yhdessä huoneessa tapaat jonkun yhden tyypin, jonka kanssa ystävystyt aidosti ihan ulkona koko siitä kuviosta, mikä siellä ympärillä on järjestetty. Ja sitten te saatatte yhdessä joskus
3 vuoden päästä tehdä jonkun aivan massiivisen hittibiisin jossain ihan eri tilaisuudessa. Se, että sä tapaat niitä ihmisiä ja että syntyy niitä tilanteita, jossa niinku aidosti pääsee tutustumaan toisiinsa, niin se on niinku biisileirien niinku tavallaan se tärkein juttu monesti. Mun kohdalla nämä Music Finlandin biisileirit on ihan konkreettisesti johtanut siihen, että mä oon niiden leirien kautta saanut kustannussopimuksen jenkkeihin ja tietenkin lukuisia kontakteja sinne niin managereihin, levyyhtiöihin, A&R:iin, muihin kirjoittajiin, tuottajiin, kustantajiin. Että se on todella niin kuin avannut mulle sen koko ton niin kuin pakan tonne ulkomaille. Ja se tapahtui nimenomaan ihan niin kuin muutaman leirin aikana hiljalleen, että siellä mä sitten yhdellä leirillä satuin tapaamaan tyypin, joka dikkas mun tekemistä biiseistä ja tuotannoista, ja sitten alkoi järkkää mulle sessioita losiin, ja vuoden päästä siitä leiristä mulla oli sitten hänen kanssaan allekirjoittuna kustannussopimus, joka on ollut niin kuin, tosi merkittävä juttu mun niin kuin, tolle kansainväliselle uralle. Kun Suomesta lähdetään konkreettisesti ulkomaille, tarvitaan myös ihan konkreettista rahaa. Music Finland on jakanut erilaisia tukia artistien, biisintekijöiden ja säveltäjien kansainvälistymiseen. Tukimuotoja ja rahoitusmalleja kehitetään jatkuvasti muuttuvan maailman ja muuttuvan bisneksen ehdoilla. Mä oon useamman kerran saanut Music Finlandilta tukea vientitapahtumiin osallistumiseen ja sitten kiertuetukea. Ja se on tuntunut siltä, että nyt tämä mun tekeminen on jotenkin relevanttia, että joku on myös hyväksynyt, että tämä on hyvä suunnitelma ja kannattaa toteuttaa. Ja ne tuet on myös mahdollistanut tosi paljon semmoisia projekteja, jotka ehkä olisi ollut sit vaikeita ilman sitä tukea. Me ollaan todella syrjässä noilta markkinoilta. Me joudutaan melkein aina lähteä kaikkialle lentokoneella. Se maksaa, se on niin kuin kallista. Sen sijaan, että jos me oltaisiin jossain lähempänä Keski-Eurooppaa, niin rundien järkkääminen olisi paljon helpompaa, halvempaa. Music Finland pystyy auttamaan rundien apurahoissa muuta, tämmöistä niin kuin rahoitusapua tarjoamaan niin kuin tuossa alkuvaiheen bändeille. Se on ihan hyvinkin oleellinen ja konkreettinen apu silloin, kun ne eurot on tosi tiukassa ja niitä ei hirveästi vielä tule. Yhtään liioittelematta voi sanoa, että Music Finland on palvellut koko kenttää. Yli 700 asiakkaan joukkoon mahtuu niin muusikoita, säveltäjiä, laulunkirjoittajia kuin alan yrityksiä, kustannus-, manageri- ja artistiyhtiöistä äänitetuottajiin. Palveluja on tarjottu kaikille genreille populaarimusiikista, jatsin ja etnon kautta taidemusiikkiin asti. Kaikki toiminta ei edes näy suurelle yleisölle. Yhtenä esimerkkinä Music Finlandin nuotisto, joka välittää suomalaisten säveltäjien kustantamattomia teoksia koko maailmalle. Music Finland on tarjonnut mulle vuosien varrella mahdollisuuden saada mun musiikkia esille. He ovat dokumentoineet mun kappaleita ja ne ovat siellä ikään kuin olleet hyvässä järjestyksessä ja saatavilla. Sitten toisaalta he ovat olleet aktiivisia niin kuin tämmöisessä verkostoitumismielessä, että ovat tuoneet Suomeen kansainvälisiä vieraita, joita itsekin olen sitten saanut tavata. Music Finlandin nuotisto ylläpitää arkistoa suomalaisesta musiikista, dokumentoi sitä, mitä Suomessa on sävelletty ja sävelletään. Että se on erittäin hyvä tietolähde silloin, kun haluaa esimerkiksi suunnitella konsertteja tai festivaaleja. Koska Music Finland edustaa koko musiikkikenttää, sillä on ollut luonteva rooli myös alan äänitorvena. Osaltaan Music Finland on huolehtinut viestinviejänä siitä, että suomalaisella musiikkialalla on riittävät edellytykset kilpailukykyiseen kansainvälistymiseen. Me ei päästä suoraan hallitukselle näitä ajatuksia jakamaan. Ne on nimenomaan nämä järjestöt ja säätiöt, jotka tekee töitä hallituksen kanssa. Ja tänä päivänä entistä tärkeämpää on, että saadaan luotua niitä suhteita Suomenkin hallitukseen. Että ne näkee, että Suomen kulttuurivienti on tärkeää. Se ei ole pelkästään tavallaan sille pelkästään niin kuin isoa brändiarvoa Suomelle, vaan ihan myös rahallista arvoa Suomelle. Me ollaan potentiaalisesti todella iso business, jota vaan ei niin kuin käytetä tarpeeksi tällä hetkellä, johon ei satsata tällä hetkellä tarpeeksi. Music Finland edustaa kaikkia musiikin lajeja ja kaikkia musiikin sektoreita. Ja lisäksi me erittäin vahvasti edustetaan niin kuin kasvua ja kansainvälistymistä. Ja ne on totta kai sellaiset termit, jotka resonoivat päättäjissä. Etenkin nyt, kun hallitusohjelmassakin on luova talous erikseen mainittu yhtenä painopisteenä. Et minusta Music Finlandia kuunnellaan kyllä hyvin. Meidän uuteen strategiaan on kirjattu sellainen painopiste kuin musiikkialan arvo.
joka tarkoittaa sitä, että me viestimme yhteiskunnan eri sektoreille siitä, että kuinka paljon musiikkialassa on potentiaalia niin liiketoiminnallisesti kuin muutenkin. Ja mä luulen, että se tulee olemaan semmoinen voimakkaasti myös yhteiskunnalliseen keskusteluun vaikuttava asia. Music Finlandin ensimmäinen 10-vuotiskausi sai lopussa dramaattisen käänteen. Koronapandemia laittoi rajat kiinni, katkaisi kiertueet ja hiljensi elävän musiikin. Vaikka maailma tuntui pysähtyvän, Music Finland ei jäänyt paikalleen. Mä sanoin henkilökunnalle, että tämä on Living Laboratory, että teillä on ainutkertainen tilanne. Ehkä koskaan nyt kehittää ja innovoida ja löytää uusia tapoja viedä suomalaista musiikkia, löytää uusia alustoja, löytää uusia tapoja käydä kansainvälistä keskustelua, verkottoitua. Ja mun mielestä me onnistuttiin siinä hirvittävän hyvin, että vaikka tilanne toki suomalaisille musiikkialan toimijoille on ollut hyvin raadollinen ja varmasti osalla kestää kauan tavallaan päästä jaloilleen ja oikeasti investoimaan siihen vientiin, niin mä luulen, että myös paljon hyvää on saatu aikaiseksi ja jopa semmoista tietynlaista kilpailuetua. Kaikki ihmiset, jotka meillä on töissä Music Finlandilla, niin tekee töitä todella suurella sydämellä ja kaikilla on niin kuin mieletön palo siihen, että suomalainen musiikki kuuluisi maailmalla mahdollisimman monipuolisesti. Ammattilaiset ja asiantuntijat ymmärtävät myös sen, että musiikkivienti vaatii pitkäjänteisyyttä. Mikään läpimurto ei synny ilman pohjatyötä, eikä kaikkien projektien vaikutuksia voi mitata välittömästi numeroilla. Music Finland voi luoda ammattilaisille mahdollisuuksia, tukea suunnitelmia, visioida tulevaisuutta, mutta täytyy myös ihan vaan malttaa odottaa. Nyt takana on ensimmäiset 10 vuotta, mutta kukaan ei tiedä, millaisia mahdollisuuksia suomalaiselle musiikille seuraavina vuosikymmeninä avautuu. Musta jatkuvasti tulee uusia vientiartisteja, uusia tekijöitä, uusia säveltäjiä, uusia kapellimestareita, uusia bändejä ja jopa syntyy uusia yrityksiä. Et mä ajattelen, että suomalaisen musiikkiviennin menestystarina on vasta niin kuin alussa. Gave in the dark, miraculous sight.